Riaureen Antanen ja poimiin saman tien tuon ykköspaikan. Ihan hyvä lähtö Anni Lampisella, mutta nyt sitä Lampinen nostaa todella paljon ja jää tuonne aivan hännille. Ja Leena Antanen poimii kärkipaikan. Kakkoset Aija Huutoniemi. Okei, eli näissä kävi Anni Lampinen huomasi havaintitilanteen ilmi lähtö ja jättäytyi suosiolla sitten tuonne perään pitää. Aija Huutoniemi kakkospaikalle, mutta tässä urheilulausuudelta asuu Myllymäellä. Ammatiltaan kokki ja 33 vuotta. Aija on näin ja kiireen vailla. On pyörä jossakin pitäisi. Menestystä täällä on sisällä. Nopeita, Rossia kolme. Kerran asfalttimuistata. Okaalia taitaa hyvyltä löytyä yli 600 kappaletta Esan kanssa, eli huppuijattaa. Auto purkaamo Pekka Muutala töysästä ja ihana perheet tukemassa Aijan menoa, kun hetkinen, että tuonne jäi yksi auto tuonne kolmostiseen kaareno. Selviää. Hyvää kisaviikonloppua kaikille, näin toivottaa Aija Huutoniemi siellä kakkospaikalla ja kolmospaikalla on sitten 4 kisailijat.